Miten pääset käsiksi suuren maailmanlaajuiseen kokoelman päivälehtiä? Kirjaudu kirjaston sivuille, hae kirjastokorttisi ja PIN-lukusi, ja jos kortti ei ole mukana, voit myös käyttää henkilötunnustasi. Kirjaudu, mene sen jälkeen e-kirjastoon ja valitse e-lehdet. Valitse täältä Press Reader. Täältä voit hakea lehtiä Suomesta. Täältä löytyy esimerkiksi juoksulehti. Avaa ja selaile. Kokeillaan vaikka Brasiliaa. Ja valitaan täältä joku lehti. Tämä on portugaliksi, mutta halutessasi voit kääntää sen vaikka englanniksi. Voit valita myös kielen perusteella.